Arvoisa herra puhemies! Tämän päivän käsittelyssä oleva Fortumin tilannetta koskeva välikysymys antaa kyllä aihetta keskusteluun siitä, mitä oikeastaan Fortumissa tapahtui. Pidän sitä hyvin kummallisena, jopa moitittavana, jos 20 miljardin vahinko on jo syntynyt ja Venäjällä olevien Fortumin sijoitusten takia on todennäköisesti tulossa vielä 5,5 miljardin vahinko. Jos tästä ei eduskunta saisi selvitystä, miksi näin kävi? Sanoin tuossa vastauspuheenvuorossani aikaisemmin päivällä, että suomalaisten veronmaksajien asiaa pitää tämän talon ajaa. Ei voi olla niin, että 20 miljardien vahinkoja tehdään ja ei edes kyseisen yhtiön toimijat ota henkilökohtaista vastuuta tekemisistään. Onhan se aivan käsittämätön juttu. Pienemmistäkin virheistä on yhtiön toimivaa johtoa pantu vastuuseen, mutta ei näköjään silloin, kun veronmaksajien rahat on kyseessä. Hallitus keskenään miettiköön sitä, mutta minä otan vain tässä suomalaisen veronmaksajan näkökulman, ja yksi suomalainen veronmaksaja olen minäkin. Omavaraisuus sähkössä on Suomen kannalta äärimmäisen tärkeä asia, mutta sitähän meillä ei nyt ole. Meillä on atomivoimaa, ydinvoimaa käytössä sen reilu 4000 megaa, 4300, 4400 megaa silloin, kun kaikki myllyt käy täysille. Vesivoimaa saisimme lisää 500 megawattia noin, jos rakentaisimme Kollaja ja Vuotoksen altaat. Mutta yllätys, yllätys, silloin kun ne piti tehdä, niin silloin vihreät vastusti tätä. Ja Helsingin Sanomista ja Yle Radion lähetyksistä sai nähdä, mitä uskomattomimpia selityksiä, että tuntuu, että Vuotoksen ja Kollaja altaalle jää alle ainakin Rovaniemen kokoinen kaupunki, vaikka oikeastaan esimerkiksi Vuotoksen altaalla ei ollut enää mitään asutusta ollenkaan. Se olisi tarvittu se säätövoima kipeästi nyt näiden tuulimyllyjen vastineeksi, koska tuulimyllyllä saatava energia, sähkövirta tarvitsee välttämättä säätövoiman. Tuulimyllyllä tehty sähkö ilman säätövoimaa, se ei käytännössä merkitse mitään. Tuulimyllyt tuottaa sähköä juuri silloin, kun sitä ei tarvita. Kesällä tulee paljon sähköä, jonkun verran syksyllä nyt niin kuin tällä hetkellä tulee, mutta valitettavasti talvella, jolloin sitä kipeämmin tarvitaan, se on lähes plus miinus nolla. Samoin on aurinkoenergia ja aurinkokennot ei silloin tuota mitään. Se, mikä tuottaa hyvin lämpöä ja oikeassa, silloin juuri oikealla hetkellä on CHP-sähkö, yhdistetty kaukolämmön ja sähkön tuotanto. Kovina talvipäivinä, kun on pakkasta yli 20 astetta, niin CHP-voimalat tuottavat sähköverkkoon, valtakunnan verkkoon, reilusti yli 3000 megaan teholla sähköä. Ja se tarvitsee sen turpeen. Ilman turvetta tämä ei onnistu. Ja toinen juttu, siihen sisältyy vielä se, että CHP-voimaloiden hyötysuhde on yli 90%. Eli meidän pitää puu ja turve yhdistää, jolloin saamme tuon 3200, 3000, jopa 3400 megaa tehoa sieltä ulos. Ja hyötysuhteella 90% täysin puhtaasti. Jos tämä maan hallitus haluaa oikeasti palvella suomalaisia, niin meidän on hallituksen tehtävä heti päätös, että turvetta käytetään maksimaaliset määrät tästä eteenpäin sinne asti, kunnes keksitään se viisasten kivi, jolla tämä turve korvataan. Odotetaan sinne asti. Koska nyt niitä alueita pitää kunnostaa, moni turveurakoitsija pistää pillit pussiin, kun ei ole mitään varmaa tietoa. Ei kukaan jaksa investoida satoja tuhansia euroja tyhjän päälle odottaen, että jos joskus sattuisi kauppaa syntymään. Päätös on tehtävä nyt ihan lähiviikkoina. Muuten ne työt, mitkä suolla pitää välttämättä ennen talvea tehdä, ne jää tekemättä. Tätäkin vihreät ovat vastustaneet tätä turvetta. Nyt on esitetty tilalla, että vetytaloudella se korvataan. Vety on muuten hyvä systeemi, mutta siihen tarvitaan valtavasti sähköä ennen kuin sitä voi tehdä. Tai sitten geotermistä lämpöä. Sitäkin tuohon Otaniemen kylkeen siihen lähelle porattiin muutamia reikiä 6 kilometriin. Mitä tuli? 3 kappaletta tavattoman syviä porakaivoja, joista ei ole mitään hyötyä. Sitten päästökaupasta, arvoisa puhemies, lopuksi vielä. Tänäpänä oli tuo ilmastopolitiikan neuvottelukunnan kokous, olen siinä edustajana, niin ihmettelen edelleen, että siellä meitä suomalaisia huiputetaan ihan tosissaan. Minua loukkaa tavattomasti se, että eduskuntaa tulee muun muassa ilmastopaneelin puheenjohtaja Markku Ollikainen sanomaan se 15 miljoonaa tonnia turhia päästöjä, joista me maksamme veroa. Se on väärin. Kuinka joku voi tulla eduskuntaan, Suomen eduskuntaan sanomaan väärillä perusteella ja niin, että suomalainen veronmaksaja maksaa sitä noin 1 000 000 euroa tällä nykyisillä päästökaupan hinnoilla turhaa veroa.
Me tarvitsemme tähän oikaisun ihan välittömästi. Ei eduskuntaan voi tulla tällaisia satusetiä, jotka kertovat meille vääriä tietoja, ja me joudumme sitten budjetin kautta ne panemaan maksatukseen meidän veronmaksajille. Arvoisa puhemies, minä vaadin, että tällaiset väärät puheet oikaistaan. Ei Suomen eduskunta, ainakaan hallituksen isoon kokoushuoneeseen, voi tulla tämmöisiä höpö-höpö-tietoja kukaan kertomaan. Pidän sitä hyvin suurena loukkauksena eduskunnan arvovallalla. Kiitoksia. Edustaja Holopainen, Mari, olkaa hyvä.